olemme taas täällä Minecraftin parissa täällä. Ja jos sä haluat takaisin sun peliin, niin sun kannattaisi mennä tänne yksin peliin ja klikata sitä maailmaa, missä haluat mennä ja pelaa ja sitten täältä alhaalta pelaa valittua maailmaa. Noin. Se rupeaa latautumaan hiukan nopeammin kuin miten se oli luolissa. Ja olemme takaisin. Siis olemme täällä taas. Se syy, miksi täällä on niin pimeätä, johtuu siitä, että valo ei ole tänne, auringonvalo, mutta se muuttuu kohta. Kun sä olet kaivannut jonkun aikaa, skipataanpa siihen kohta. Sain kaivaa vähän matkaa ennen kuin löysin tätä. Tämä tässä on hiiltä. Te ette varmaan kovin hyvin näe sitä, mutta kohta näette, kun mä teen soihtuja. Tästä tulee näitä hiiltä ja tehdäänpä taas tikkuja, niin nähdään mitä tulee sitten. Kun laitat sun työstämisvalikkoon tähän yhden kepin ja sen yläpuolelle yhden hiilen, tulee soihtuja. Ja niitä voi asetella seinään tai lattiaan, mutta yleisemmin niitä ei voi asettaa kyllä ylösalaisin. Itse asiassa ei koskaan. Ja näillä voi valaista oman kaivoskäytävän sitten. Mennäänpäs takaisin ja hakataan lisää hiiltä. Hiilellä myös paistetaan asioita. Esimerkiksi sulatetaan rautaa ja vaikka mitä. Ja tosiaan kun sä hakkaat hiiltä, niin tässä sun tavaravalikon alapuolella, niin siinä yläpuolella on sellainen kuin level. Eli mä olen nyt kakkoslevelillä, koska näistä saa kokemuspisteitä. Jos on riittävä määrä kokemuspisteitä, pääsee seuraavalle levelille. Ja leveleillä, jos niitä saa tarpeeksi, niillä voi enchantata, eli siis lumota erilaisia asioita. Esimerkiksi tämän voi lumota kestävämmäksi tai nopeammaksi. Ja katsoppa vaan, täällä on. Tämä tässä on rautaa. Ja sitä kyllä sieltä hakata. Tämä on tosi hyvää tavaraa. Mutta tämä pitää sulattaa ennen käyttöä. Nyt sulla on inventorissa vaan rautamalmia. Sitä ei voi käyttää raakana mihinkään. Nyt tämä ei taas toimi. Joo, eli nytten kannattaa tehdä sillain, että tehdään uusi työpöytä tähän lähelle. Ja nyt tulee uusi asia. Eli tehdään uuni. Se onnistuu, kun laittaa mukulakiveen tällaisen neliön muotoon, mutta jättää keskeltä tyhjäksi. Tästä tulee uuni. Ja siitä saa saavutuksen, kun craftaa sen eka kertaa, siitä saa saavutuksen kuumaa kamaa, niin kuin tässä lukee. Ja sitten klikkaa sitä oikealla näppäimellä ja pistää sulatettava tai paistettava kohde tähän ylemmäs ja sulattamistarve. Siis esimerkiksi tämä hiili. Puullakin voi polttaa tai kepeillä tai puuhakulla tai kivihakulla tai millä tahansa puusta tehdyllä asialla, mutta hiili on kaikkein tehokkain ja kestävin. Ja kun tässä näkee, että kuinka paljon se sulamisprosessi on meneillään. Nyt saatiin yksi rautaharkko ja tuli taas uusi saavutus, hanki rautatavaraa. Ja saavutukset voi nähdä täältä saavutukset ja täältä näkee ne.
tämä on saavutettu, tämä on saavutettu, tämä on saavutettu, tämä ja tämä ja tämä ja tämä. Näitä voi saavuttaa seuraamalla näitä ohjeita, mutta ne ei ole niin kamalan tärkeitä. Vielä yksi niin voidaan tehdä toi rautahakku. Ja meillä on täällä 3 rautaharkkoa, joten mennään tänne työpöydälle ja pistetään samalla tavalla kuin puuhakussa, niin 2 tikkua päällekkäin ja 3 tähän päälle. Saadaan rautahakku. Ja tämä on tosi paljon parempi kuin esimerkiksi puuhakku tai kivihakku. Ja näillä tää mainaaminen käy paljon paremmin. Katsotaanpas. Ei. Rakennan hiukan enemmän tätä portaikkoa. Ja täältä tulee lisää näitä. Mä pelaan tätä rauhallisella tasolla, koska mä en tahdo, että mitään mobeja tulee tielle. Mutta mä voin kyllä kuitenkin näyttää, että mitä tapahtuu. Siis otetaan vaikka nyt helppo vaikeustaso. Tässä tulee sellaisia hirviöitä, jotka yrittää tappaa sut. Se ei ole kovin kiva mun mielestä, mutta niin, ne spavnaa yöllä ja sun pitää joko taistella niitä vastaan tai sitten karmea loppu koittaa. Mutta kaivetaan nyt vähän alaspäin. Mä laitan nämä takaisin rauhalliselle. Ja niin, kuten tässä näette, niin ton level-palkin yläpuolella on sydämen kuvia ja kanankoiven kuvia. Kanankoiven kuvat on silloin, kun sä pelaat esimerkiksi helpolla, tavallisella tai vaikealla tai vaikeustasolla. Niin silloin ne menee alaspäin ja sun pitää syödä jotain, jotta sä saat ne takaisin ylöspäin. Koska jos ne on liian paljon alhaalla ja jos sä esimerkiksi putoat liian korkealta tai joku lyö sua, niin noi sydänpalkit vähenee. Ja se ei ole kovin hyvä asia. Ja ne ei nouse, ellei sulla ole ruokapalkit melkein täynnä. Mutta eiköhän tämä ollut sitten tässä. Opitaan seuraavalla kerralla lisää ja se on moi moi minun osalta.